Teemu Salottelemät 21 vuotta. Itse olet ollut jonkun aikaa mukana. Millainen kokemus on ollut lähteä tekemään salkkareita? Kokemus on ollut erittäin monimuotoinen ja olen viihtynyt Taipaleella kyllä sen mitä olen ollut. Kuinka paljon sä itse aikoinaan jouduit miettimään sitä, että lähetkö tällaiseen monta vuotta jo siinä mennessä pyörineeseen päivittäissarjaa? No eipä sitä siinä vaiheessa sen kummempaa, kun se kutsu tuli, niin työ on työtä ja se otetaan vastaan tietysti ilolla. Millä tavalla salkkarit on vaikuttanut sitten taas muihin töihin? No sitä on vaikea sanoa, että onhan tässä kaikkea muutakin välissä tehty teatterin puolella ja muutakin sarjaa, vähän lyhyempää tosin, että tämä on ollut tämä mun päätyöni tässä nyt viime vuosina ja mä oon siitä hyvin otettu ja olen pitänyt työstäni. Millä tavalla tämä työskentely eroaa muista sarjoista ja leffoista, mitä olet tehnyt? No tämä on paljon nopeampaa, että tavallaan se kotityöteksti pitää olla viimeisen päälle hallussa ja se rytmi, missä kuvataan, niin se on paljon nopeampi kuin missään muussa tuotannossa, että aikataulu on tiukka ja siihen pitää pysyä kiinni. Itselläsi on tosiaan muitakin, on tuliportaita ja on häjyjä ja tuollaisia. Mikä näistä töistä on jäänyt niin päällimmäisen mieleen? No kyllä häjy tietysti on, niin kuin, on sillä lailla jäänyt elokuvan puolelta itselle isona kokemuksena, että se on iso menestys ja siinä oli paljon odotusarvoa, että se oli vähän niin kuin pakko onnistua aikoinaan, että monessakin mielessä ja se onnistui ja suomalainen elokuva lähti uuteen nousuun siitä saumasta itse asiassa, niin kyllä se on jäänyt semmoisena erittäin rakkaana ja tärkeänä muistona mieleen.